Ladattuasi lapsivahdin USB-liitännän kautta käynnistä laite painamalla virtakytkintä yhtäjaksoisesti noin 4 sekunnin ajan, kunnes valot syttyvät. Laite on käyttövalmis, kun sininen GPS-signaalia symboloiva merkkivalo vilkkuu tasaisesti. Lapsivahdin sijainnin kysyminen tapahtuu lähettämällä lapsivahtiin tekstiviesti 123456F. Saat paluuviestinä sijainnin sisältävän karttalinkin Google Maps-palveluun. Voit nyt helposti tarkastella lapsivahdin sijaintia. Hätäpainike toimii painamalla sitä yhtäjaksoisesti 3 sekunnin ajan. Lapsivahti lähettää nyt Help Me-viestin sekä Google Maps-linkin kaikkiin laitteeseen linkitettyihin numeroihin. Tämän jälkeen lapsivahti automaattisesti soittaa numeroihin, jotka laitteeseen on ohjelmoitu. Mikäli ensimmäisestä numerosta ei vastata, ottaa laite yhteyttä seuraavaan asetettuun numeroon. Soittoringissä voi olla yhteensä jopa 3 numeroa. Lapsivahtia voit seurata myös reaaliajassa osoitteessa ftracking.com. Kirjaudu palvelun omilla tunnuksillasi. Karttapalvelun etusivu näyttää tältä. Valitse listasta laitteet, joita haluat seurata. Näet nyt kartalla lapsivahdin sijainnin sekä muita tärkeitä tietoja. Voit siis nopeasti tarkastella laitteen sijaintia tämän helppokäyttöisen palvelun avulla. Kun laitetta ei enää käytetä, kannattaa se sammuttaa säästääksesi akkua seuraavaa käyttökertaa varten. Lapsivahti sulkeutuu painamalla virtakytkintä yhtäjaksoisesti, kunnes valot vilkahtavat ja lopulta sammuvat. www.lapsivahti.fi